Kauppakeskus Jumbossa Vantaalla sijaitsevan koruliikkeen murto lokakuussa 2018 oli kuin elokuvista. Naamioituneet tekijät iskivät 3:30 aikaan aamuyöllä ja anastivat jättisaaliin. Tekijät tulivat tämän pysäköintihallin kautta sisään tuonne kauppakeskukseen. Kerrosta alempaa, heillä oli mukava tämmöiset teleskooppitikkaat, minkä avulla ne pääsivät nousemaan tuohon kauppakeskuksen ylätasanteelle tänne katolle. Sitä kautta edelleen ne jatkoi matkaa ja meni tuonne tuolla päässä näkyvien ikkunoiden luo ja siellä rikottiin tuo ikkuna ja sen kautta laskeuduttiin alas sitten ja siihen kauppakeskukseen. Siihen tarvittiin se köysi. Siihen tarvittiin köys, siihen sen verran pudotusta. Heti tutkinnan alussa oli selvää, että murto ja koruvarkaus olivat erittäin hyvin suunniteltuja. Laskeutuvat köydellä tähän kauppakeskukseen ja sen jälkeen rikkovat mukana olevalla lekalla tämän laatukorun ikkunan ja menivät liikkeeseen sisään. Ja se ei kauan kestä. Teko kesti 2 minuuttia ainoastaan. Eli ne putsas tuota liikkeen sisätilaa tuolta ja kaikkia arvokkaampia koruja matkaa ja sitten poistuminen. Joo, juuri näin. Paikka oli tiedostettu etukäteen ja tiedettiin, missä nämä arvokkaammat omaisuudet on tuolla liikkeessä. No poistuminen tapahtui, se oli sitten tuonne Aleksi 13 suuntaan 100 metriä käytävää tuonne. Joo, juuri näin. Aleksi 13 ikkunan rikkomalla päästiin ulos kauppakeskuksesta ja sieltä olevan hätäuloskäytävän kautta poistuttiin sisätiloista. Koira sai merkattua tekijöiden jäljen poistumisväylältä ja poliisi löysi kauppakeskuksen ulkopuolelta lekan, jolla koruliikkeen lasi oli rikottu. Joo, heti yöllä tuli sinne tekninen tutkinnan partio ja otti huolellisesti teki teknistä tutkimusta. Otettiin köydet talteen, liikkeestä sormenjälkiä, jalkineenjälkiä. Samoin kuin tästä poistumisreitiltä otettiin teknistä tutkimusta, samoin myös kuin tämä lekaa taltioitiin. Mutta näistä ei saatu jalkineen jälkeen eikä mitään. Ainoastaan se lekaasta oli ja köydestä oli muistaakseni 3 DNA-näyte, mutta näitä ei pystytty yksilöimään. 3 eri henkilön DNA-näyte. Tutkinnan ensimmäiset tunnit olivat jälleen kerran ensiarvoisen tärkeitä ja yhteistyötä tehtiin heti muiden poliisilaitosten kanssa. Tekijät eivät välttämättä olisi vielä kaukana. Me ruvettiin heti selvittää aktiivisesti tätä tämmöistä tapahtumaa, koska vaikutti siltä, että tässä nyt on oikeasti ammattilaista ollut kyseessä. Ja ruvettiin käymään eri poliisilaitoksia läpi ja kysymään, että onko mitään tietoa tämmöistä porukasta, jotka olisi suunnitellut kultakaupparyöstöä tai varkautta. Ja aika nopeasti saatiin sitten tietoa Helsingistä, että yksi tämmöinen porukka on ollut meillä seurannassa jo syyskuun alkupuolelta lähtien. Ja saatiin myös tämmöinen osoite Helsingistä tietoja. Otettiin sitten hyvin nopeasti tämä asunto poliisin hallintaan tarkkailun alle. Minkkisen johtama tutkinta sai Helsingin poliisilta tiedon, että mahdolliset tekijät ovat Virosta ja heidän toimintatapanaan on pudottautua köyden avulla koruliikkeeseen. Poliisilla oli jo syyskuusta lähtien ollut epäilys, että jonkinlainen koruvarkaus tapahtuu. Kyse oli vain siitä, milloin ja missä se tapahtuu. Joo, syyskuusta lähtien oli ollut poliisin tarkkailu alla ja oli myös silloin ennen tekoa edeltävänä iltana oli ollut tämä porukka poliisin tarkkailu alla. Et oli muun muassa seurattu, kun Länsisatamasta oli haettu yksi tämä epäilty tekijä siinä vaiheessa niin tämän 2 muun henkilön autoon. Ennen tekoa edeltävänä iltana oli kello 10 asti tarkkailtu ja sitten otettiin tarkkailu irti siitä ja teko tapahtui muutama tunti sen jälkeen sitten. Tämä oli ilmeisesti tiedustellut myös näitä epäilyt tekijät näitä eri kohteita. Joo, muun muassa Korkeavuoren kadulla on valvontakameran kuvaa, kun yksi tekijä tulee maahan, se haetaan autolla ja sen jälkeen ne menee suoraan tämmöisen Korkeavuoren kadulla olevan kultakaupan ikkunoita tiiraalle. Kummatkin henkilöt tallentuvat tuon valvontakameran kuviin. Ja myös Jumbossakin oli käyty. Ja Jumbossa on myöskin käyty siinä syyskuun loppupuolella yöaikaan. Minkkinen ei näiden tietojen jälkeen enää aikailut. Minä tein sen päätöksen, että nyt se asunto tarkastetaan. Kun ei suoraan niin kuin näyttö ollut siitä, että ollaan varmoja, että nämä on tekijöitä, niin ei uskallettu heti suoraan murtaa sitä ovea. Mutta mentiin ihan koputtamalla sisään ja ove avaamissa kesti aika kauan. Ja sitten tuli muutama henkilö ensin pihalle ja sitten
sitten sen jälkeen jäi vielä yksi henkilö lukitun ovin taakse sinne odottamaan, eikä tullut avaamaan. Ja tämä ove sitten jouduttiin murtamaan auki. Ja sieltä löytyi tämä yksi henkilö ja sitten nämä anastetut omaisuudet löytyi sitä samasta huoneesta. Mustasta kassista löytyivät anastetut korut ja vaatteet, jotka myöhemmin valvontakamerakuvien perusteella pystyttiin todentamaan samoiksi, jotka tekijöillä olivat olleet Jumbossa. Saalis oli 800 000 euron arvoinen. Oliko siinä jonkun koruja ja kelloja? Koruja, kelloja, kaiken näköistä, mitä sieltä voi kalleimmasta päästä olevia tavaroita. Poliisi epäili lopulta 3 asunnossa ollutta miestä rikoksesta. Kuulustelussa he eivät juuri puhuneet. Millaista teknistä näyttöä sitten löytyy? Teknistä näyttöä ei juurikaan löytynyt tästä tapauksesta. Ainut oli siitä kun tämä yksi henkilö otettiin siitä huoneesta kiinni, niin siitä hänen DNA löytyi niistä koruista. Mutta muuten ei juuri löytynyt. Et tässä on käynyt tosi todella huono tuuri. Vaikka on tehty huolellista teknistä tutkimusta, niin harvoin käy näin, että ei saada mitään näyttöä. Mistä se johtuu, että kävi huono tuuri? Mikä siellä oli syynä sitten? Joskus käy näin. En tiedä. Voi olla, että siellä on nämä tekijät suojautunut hyvin ennen tekoa ja teon aikana. Että siellä ei ole niin kuin paljasta pintaa ollut. Että siellä on hanskat kädessä ja kengät suojattu, että ei jalkinen jälkiä. Ja siltä se vähän vaikuttikin, että siellä kengät oli nimenomaan suojattu. Että siellä oli joku tämmöinen paperi siinä kengän alla, että ei jää kengän jälkiäkään tänne liikkeeseen eikä katolle. Tuomion törkeästä varkaudesta 3 vuotta 4 kuukautta sai lopulta vain asuntoon kiinniottotilanteessa lukittautunut mies. Poliisi on varma, että kaikki epäilyt 3 olivat osallisia. Yksi heistä toimi autokuskina. No kyllä me ollaan varmoja siitä, että tässä oli niinku tekijät kyseessä. Tekijät olivat ostaneet ennen murtoa köyden Motonetista, mutta se osoittautui ilmeisesti liian liukkaaksi. Varsinainen tekoköysi oli hankittu Virosta. Vastaava köysi, mikä se liikkeestä löytyi, mihin oli laskeuduttu sinne kauppakeskukseen, niin oli ostettu 2 tuntia ennen kuin tämä tuomion saanut tekijä oli bussilla lähtenyt samasta kylästä Virosta Suomea kohti. Sitä on ainoastaan 2 kilometriä matkaa tähän liikkeeseen, mikä myy tämmöistä samanlaista vihreää köyttä, millä oli tullut kauppakeskukseen sisään. Näitä oli ihan muutama. Suomessa oli myyty edellinen tämmöinen vastaava heinäkuussa ja Virossa oli muutama myyty koko vuoden aikana. Ja tämä viimeinen oli just nimenomaan tässä ennen tekoa. Mun mielestä se oli niin kuin mielenkiintoinen juttu tutkia. Mutta se eteni hyvin nopeasti, kun me saatiin nämä tekijät kiinni. Ja sitten kaikki tietenkin näyttö piti hankkia osalti hankittua sitten tarkkailu- ja tiedustelun kautta aikaisemmin, mutta sitten kaikki näyttö piti hankkia muualta, kun ei kuulustelulla päästy niinku eteenpäin. Mutta osoittaa myös tuollaisen vihjetiedon arvokkuuden. Joo, erittäin arvokasta, joo. Keneltä Helsingin poliisista se jutun ratkaisun kannalta erittäin arvokas vihjetieto tulikaan? Alamaailman hyvin tuntemalta mieheltä tietenkin Minkkinen paljastaa. Meidän yhdelle ryhmäjohtajalle tuli mieleen, että tämmöisessä tapauksessa yleensä, kenellä on parhaita tietoa yleensä, niin on Helsingissä on tuo Kenneth Eriksson. Että soitetaan hänelle. Ja sieltä tuli. Se oli oikea veto. Kent, sulla oli narut käsissä. Kyllä, kyllä. Onneksi.